Moi. Presidenttikysymys on taas ajankohtainen. Mulle tuli mieleen juttu 1960-luvulta, kun ulkoministeri Ahti Karjalainen käveli tuossa Espalla ja silloin oli hihnassa siinä apina. No silloin presidentti Kekkonen tuli vastaan ja kysyi, että hei, mikä toi on? Karjalainen sanoi, no mä sain tämän valtiovierailua Namibiassa, se oli silloin Lounais-Afrikka, että sieltä antoivat mulle tämän. No Kekkonen sanoi, mitä sä sitä täällä kävelytät, vie se Korkeasaareen. Karjalainen sanoi, no se on hyvä juttu, vienkin. Sitten meni pari viikkoa, ne tapas Manskulla, karjalaisilla oli edelleen se apina siinä hihnassa, niin Kekkonen sanoi, että mähän sanoin, että vie se Korkeasaareen, niin Karjalainen sanoi, niin mä veinkin, ja nyt me ollaan menossa Lintsille. Venäjän täysin häikäilemätön sota Ukrainan kansaa ja rauhaa vastaan jatkuu. Nyt on pato räjähtänyt ja se on aiheuttanut mittaamatonta inhimillistä ja ekologista tuhoa. Minä ainakin uskon, että valehteleva Venäjä on tämän takana, kunnes joku toisin osoittaa. Mutta kaiken kaikkiaan pitää olla joku ääliökommunisti tai idiotti äärioikeistolainen, että edelleen puolustaa Venäjää tässä hirvittävässä sodassa. Hallitusneuvottelut jatkuvat Säätytalossa. Jonkun verran on kyselty kokoomuksen roolia, mutta luuleeko joku, että ilman Petteri Orpon maltillista, mutta määrätietoista johtamista olisi päästy edes näin pitkälle? Nimittäin siellä on kaksi aivan erilaista puoluetta, perussuomalaiset ja RKP, jotka ovat melkein vastakkaisia, ja kokoomuksen puheenjohtaja Orpo, hallituksen muodostaja, on tässä tilanteessa, vaikeassa tilanteessa, onnistunut johtamaan neuvotteluja eteenpäin. En voi kertoa, mistä siellä yksityiskohtaisesti on neuvoteltu tai saavutettu tuloksia, mutta sen voin kertoa, mistä ei neuvotella toisin kuin media ja tuleva oppositio on sanonut. Siellä ensinnäkin ei neuvotella aborttioikeuden rajoittamisesta Suomessa ja toiseksi siellä ei neuvotella lakko-oikeuden rajoittamisesta, kun lakko-oikeudella tarkoitetaan sitä, että työntekijät saavat silloin, kun ei ole voimassa olevaa työehtosopimusta, lakkoilla parempien työehtojen puolesta. Se on aivan eri asia, kuten olen aikaisemminkin sanonut, että neuvotellaan siitä, millaisia rajoituksia on paikallaan asettaa silloin lakkoilulle, kun on olemassa voimassa oleva työehtosopimus. Kaiken kaikkiaan uskon kyllä, että siitä hallitus syntyy. On tehty dokumentti Marinin hallituksen naisviisikosta. En ole sitä nähnyt, mutta olen lukenut, että se on tällainen fanitusdokkari. Minua se ei haittaa tippaakaan. Olen itse asiassa sitä mieltä, että on hienoa, että kun tämä dokumentti lähtee maailmalle, niin ihmiset tulevat tietämään, että Suomi on maa, jossa nuori nainen toimii pääministerinä. Suomi on maa, jossa koko hallituksen johtoviisikko on päteviä naisia. Suomi on maa, jossa ministeritkin voivat jäädä perhevapaalle ja palata ministeriksi. Ja jos tämä dokkari edesauttaa sitä, että eri maissa tytöt näkevät mahdolliseksi tasa-arvon tehokkaan edistämisen ja politiikkaan mukaan lähtemisen, niin se on musta hieno juttu. Sitten kritiikkiä tästä dokumenttisarjasta. Tai ei itse asiassa siitä, vaan sen käsikirjoittajan ja ohjaajan Mia Halmeen mielipiteistä. Nimittäin sunnuntaina 4.6. hän sanoi Helsingin Sanomissa seuraavaa, sitaatti. Halme huomauttaa, että viisikon taustat kertovat jotakin myös Suomesta, jossa ilmainen koulutusjärjestelmä, asumistuki ja opintotuki ovat antaneet nuorille mahdollisuuksia. Hän pohtii mahdollisten tulevien leikkausten vaikutuksia tähän. Voiko meillä yhä nousta sellaisia ihmisiä, joita he esimerkiksi ovat olleet? Vai ovatko meillä poliitikkojen lapset poliitikkoja ja yritysjohtajien yritysjohtajia? Sitaattikin. Siis Halme antaa ymmärtää, että jos uusi hallitus tekisi leikkauksia opintotukeen, jota se ei tietääkseni ainakaan juurikaan ole tekemässä, tekisi
koulutuksen maksulliseksi, jota se ei tietääkseni ole tekemässä, tai leikkaisi asumistukea, jota se tietääkseni on tekemässä, niin silloin eivät enää yksinhuoltajaperheiden, siis köyhien yksinhuoltajaperheiden lapset voisi nousta esimerkiksi ministereiksi, esimerkiksi yritysjohtajiksi tai esimerkiksi puolustusvoimien komentajiksi. Lukekaapas Ari Puheloisen muistelmat. Tämä näkemys on täysin historiaton. Täysin. Jos mennään 2 sukupolvea taaksepäin, eli aikaan, jolloin minä kävin koulua ja sitten myöhemmin opiskelin. Ei ollut ilmaisia kouluja, ei ollut asumistukea ja opintotukikin oli valtion takaamaa lainaa. No eikö silloin sitten köyhistä perheistä noustu yhteiskunnan huipputehtäviin? Totta ihmeessä noustiin. Mikä minä sitten olen? Olen köyhän yksinhuoltajan lapsi, olen käynyt koulut, olen opiskellut tuomariksi ja olen toiminut pitkään kansanedustajana. Miten tällainen elokuvaohjaaja voi kuvitella, että jos nyt tehtäisiinkin pieniä leikkauksia näihin etuuksiin, niin sitten Suomi ei enää olisi sellainen mahdollisuuksien yhteiskunta, jossa aivan alhaalta voidaan nousta aivan huipulle. Käsittämätön näkemys. Ja ainakaan se ei ole totta. Eipä tällä kertaa muuta. Moikka!